No niin, mitäs kutsumanimiä meillä on niille? Tää on hukkis. Iso ja musta. Muita? Tää on pikkumaa. Ei kun se on sarja. Ei kun pikkumaa. Se on sarja, se on aina hukkiksen vieressä. Ei. Sitten... No siinä on mörkö. No, se on potrapoika. Missä se oli? Onko se tää? Ei. Sitten on se, toi on kaski. Onko? Ehkä. Sitten. Mä en löydä sitä yhtä. Siinä. Tämä. Hmm. Mikä se on? Ei tää oo se. On, se on pisara. Sillä on se pisara, se on takaa.